ja aikataulun mukaan tuloaika on Helsinki 6 ja 27. Ja meillä on niitä Turkuun meneviäkin vaunuja, jotka on sitten numeroltaan 60, 61 ja 62. Ja nämä vaunut sitten liitetään aamun hiljaisilla tunneilla sitten Turkuun menevään junaan tuolla Tampereella. Ja Tampereen junamme tuloaika on 2 ja 50. Ja vaunut 59 ja 50 on sitten niitä Helsinkiin meneviä vaunuja. Päivävaunut, tai niin sanotut istumavaunut löytyy sitten vaunusta numero 27 26. Ja ravintolavaunu sitten myynti numero 28 on tällä hetkellä auki. Ja samasta vaunusta löytyy myös sitten korjuttuneet työntekijät, josta meidät sitten tavoittaa matkan aikana. Ja ravintolavaunu on sillä lailla auki, että se 2 asti palvelee nytten ja sitten se menee 8 tunniksi kiinni. Ja sitten aamulla 4 taas auki ja uudelleen teidän käyttöön. Ja nyt on kyse nimenomaan Helsinkiin menevästä junayksiköstä. Ja kuulutukselta sen verran normaaliolosuhteessa näitä kuulutuksia ei tule sinne makuuvaunupuolelle, vaan sitten kun alamme lähestymään tikkurilla, eli noin puoli tuntia ennen tikkuran tuloa, niin meidän äänemme alkaa kuulumaan myös sillä makuuvaunupuolellakin. Ja makuuvaunussa on yleensä pieni tarkistustehtävä, että tarkistakaa, että makuuvaunun yhteistä löytyy 2 samanlaista avainkorttia. Ja ottakaa huomioon, että yksi avainkorttihan on sitten siinä ovessa sijaitsevassa lukossa. Ja toinen avainkortti löytyy sitten sieltä joko peilisivustasta tai sitten yläkerrasta siitä vessan seinustalta olevasta kotelosta. Ja jos ei niitä samanlaista avainkorttia löydy, niin jääkää kiltisti odottelemaan, junan henkilökunta tulee ja saa uudet avainkorttine sitten hytteihinne. Ja muistuttaisin myös siitä, että tämä on yöjuna, joten kello 23 jälkeen äänen taso pitää laskea sen verran alas, että nämä kaikille mahdollisuuden rauhalliseen ja levolliseen yöjunan matkustamiseen. Ja tuossa näitä seuraavia välipysähdyksiä, eli nyt tullaan seuraavaksi Murralla, sitten tullaan Tervolle ja Kemiin. Ja Kemiin aikataulun mukainen tuloaika on kello 19.21 ja poistumisaika Kemistä on sitten 19.24. Ja seuraava pitempi pysähdyspaikka löytyy Oulusta, ja Oulusta aikataulun mukainen tuloaika on 20.24 ja poistumisaika Oulusta on kello 20.55. Eli siellä, jos aikataulussa mennään, niin olisi semmoinen vähän yli puoli tuntia sitten mahdollisuus jaloitella itseä tuolla Oulun maisemissa. Ja Oulun jälkeen juna pysähtyy pääsääntöisesti kaikilla asemilla sitten tuonne Tampereelle mentäessä, ja Tampereelle tosiaankin junan tulomaika on 2.50 ja sitten se poistuu sitten 3.45. Jep, tämä tässä lyhkäisyydessä teitä palvelee tässä tällä hetkellä konduktorit Hannu, Aku ja Maria, ja toivotamme teille tervetulleeksi ja toivotamme teille oikein mukavaa ja rattoisaa junamatkaa.